Moi! Elikkä mä tein nyt tämän videopostauksen. Mä tain eilen 260 koruja lahjaksi. Se oli meidän koira. Niin mä ajattelin nyt esitellä niitä. Ja näitä on oikeasti ihan himputisti ja mä sain Ibero. Tää oli täynnä. Tää nyt sain ne ilmaiseksi, mut sit se ne olis maksanut niinku 260. Voisin alkaa esitellä vaikka ekana pannat. Sain 3 pantoa. Elikkä mä sain ekan tämmönen. Siinä on vielä toi joku meitto. Sitten tämmönen pinkki, minkä mä laitan meidän päättäreihin. Tämmönen. Ja sit kolmas on tämmönen sydän. Tää oli mun tänään koulussa. En saanut enempää pantoja. Sit mä sain 3 tämmöstä pakettia tonnareita, mutta mä annoin 2 minuuttia sille äidille. Sit mä sain tämmösen hiusklipsin. Tämmösen. Sitten aletaan siirtyä näihin käsikoruihin. Tää on tämmönen käsikoru. Sitä laitetaan niinku tällä etukäteen. Okei, tän saa pienemmäksi, mutta mä en jaksa nyt näyttää sitä. Tollanen. Sit 2 tällaista. Pinkkiä. Käsikoruu. Tämmöstä. Sitten mä sain, olikohan näitä 3. Joo, 3 tämmöstä. Ja nää oli kappaleelta 8,90. Mä sain näitä 3. Laitoin tänne. Pussukalli. Hiusklipsi. Siis oikeesti mä olin ihan niinku onnessani, että hiusklipsi oli 4,90. Se on siis vielä aika paljon. Sitten tääkin mulla oli tänään koulussa. Tämmönen pöllö. Ja niin, mä tykkään tästä tosi paljon. Tollanen. Sitten Sitten tämmösen tosi ison pitkän kaulakorun. Ja tää oli 11,90. Ja mä en kehtaas laittaa tätä kosiin, koska mä muuten ihan solmuun. Sitten mä sain semmoset kuinkahan meni aurinkoasit vai jokinkohan meni alakerta. Ei oo, ne on tossa tämmöset. Sille tämmöset suojapussin. Tällaiset. Ja mitä mä pidän sitten täällä. Sitten otetaan vieläkin noita kaulaketjuja. Sitten mä sain 2 tällaista. Mä sain eri väriset. Tää on tää harmaa timantti. Tämmönen, tää oli ollut 8,90. Tällainen. Sitten sain tämmösen. Ja tääkin olisi ollut melkein 30. 29,90. Sitten mä sain toisen melkein samanlaisen, vähän eri väriä. Tää on saman hintainen. 29,90 €. Sitten toinen samanlainen, mutta tässä on vaan pinkki timantti. Tääkin olisi ollut 8,90. Tämmönen. Sitten tämmöset. Tai tämmösiä. Tää olisi ollut 22,90. Tämmönen. Ja siis mulla on yhdet korvikset korvassa.
Tommoset. Sitten on nämä parit korvikset. Yhdet vaan noin äitille. Yhdet korvikset. Muuten hauskat. Sitten on tämmöset on myös pinkkinä. Nää on myös vaaleansiniset. Ja tää oli 8 yritykset. Mä revin se hintaa kyllä. Mä en siis ottanut näitä vielä irti. Tässä on samanlaiset. Varten. Tämmöset. Sitten olisin tähän kaulakoruun. Niin samaa sarjaa. Tämmöset. Ja nämä korvikset oli 13,90. Sitten 3 tämmöset. Ja nämä oli 5,90. Niin, ja muuta mä en saanut. Kai, kun mä mietin. Tuossa mä sain tosiaan niitä punkkareita ja sitten en saanut muuta kai. En saanutkaan, joo. Niin noin mä sain. Jee. Ja sit taitais mä saada jotain muutakin. Odottakas mun mies. En mä saanut. Sitten näitä korviksia. Muita korviksia. Tämmöset. Ihan parikorviksia. Ristikorvikset näkin. Tämmöset. Tämmöset. Ja sitten tämmöset. Niin. Tällaisia. Niin, en mä muuta tainnut saada. Ja kaikki oli tämmöisestä Iberon bussiin työnnetty. Ja sitten tääkin oli täällä. Ja tää iso kaulaketju, minkä mä jätin, se oli 11,90. Niin. Siis mä oon kohta lähdössä kaverille pihalle. Silleen, juu, ei mulla muuta ollutkaan. Mä ajattelin vaan näyttää noin, kun mä en oo pitkään aikaan näitä videoita muutenkaan tehnyt. Ja sit nää korvikset, mitkä mulla on korvassa, niin nää oli 8,90 kanssa. Juu, ei mulla muuta. Moikka!